Tulee taas. Taas tulee 227. Ja joku lähtee Tyrtsi yltiöpään tuolta ulkoa 227. Kakkosapulaisia. Jonkin verran vaikeuksia, mutta ei se enää mennyt kyllä enää sevykään ihan. Hei, videokuvaa Mutta tuli muuten hienosti kakkoset sieltä ulkokaartista kakkoset. Niin oli. Aatrakoski ja poliisi Jannesta liikkuu. Kato, se ottaa vielä ykköspaikan tosta. Siellä et seuaakin. Muutama hassu metri Aatrakoskesta jääneenä Timo Laapotti Hämeenkyröläis kuljettaja on tuossa kakkospaikalla. On tää videolla tiimi. Kolmannella tilalla 61 Juha Sikanen. Katos silleen, meneekö nyt? Viestiäkin tulee ja siitä kerron sitten hetken kuluttua vähän enemmänkin. Sen sijaan tässä lähdössä ei ole paljon kerrottavaa kärkikaksikon kohdalta se, että Aatrakoski veteli aika leveiksi ja se oli siinä ja siinä. Jos olisi halunnut, niin siinä olisi kyllä ollut mahkuja kyllä Laapotilla niin kuin kuitata. Eli Aatrakoski jatkaa, Laapotti jatkaa.